Oomi on kotimainen, luotettava ja asiantunteva energia-alan kumppani kaiken kokoisille yrityksille. Olemmekin yksi Suomen suurimmista sähkömyyntiyhtiöistä. Yhdistimme alan parhaat toimijat, jotta voimme kehittää ja tarjota tuotteita sekä palveluita helpottamaan teidän arkea. Omistajiemme kautta meillä on vuosien kokemus energia-alasta sekä vahvat paikalliset juuret ympäri Suomen. Yrityksellesi tarjoamme erilaisten sähköratkaisujen lisäksi aurinkovoimaloita, sähköautojen latauspisteitä sekä työsuhdepolkupyöriä. Laitathan viestiä edustajillemme, niin jutellaan teidän yritykselle sopivista ratkaisuista. Oomi, se sähköyhtiö.